Joo, hyvät levelikatsojat, me ollaan tultu tänne Heinolaan asti. Kattokaa bro, mikä meininki Heinolassa on. Täällä koira-autoja ja kaikenlaisia jänniä juttuja. Me ollaan täällä kauniissa Heinolan puistossa. Ja se syy, miksi me ollaan täällä, on se, että täällä on Suomen isoin puu löytyy täältä Heinolasta. Ja kuulemassa on selvinnyt ihmeellisesti tulvastakin ja kaikkea muuta mielenkiintoista. Joten käydään katsomaan nyt Suomen isoin puu. Hyvät ystävät, seuratkaa perässä. Kuten näette, täällä on tosi kaunista maisemaa täällä Heinolan puistossa. Ja kaunis sää. Täällä on joku muistomerkkikin. Ja kun huomaa, kun tullaan tänne puistolle päin, täällä näkyy isoja puita, mutta tässä, hyvät ystävät, on Suomen isoin puu mun takana. Ja käydään katsoa vähän lähempää, mistä on kysymys. Sitten on aivan massiivisen kokoinen tuo ympärysmitta tuossa puussa. Käydään katsomassa, mitä sieltä löytyy. Tulkaa, tulkaa. Siis tää on kyllä aivan ympärysmitaltaan suuri puu. Vau. Wow. Kattokaa sitä komeutta. Ja tässä kun alkaa lähestyä, niin tää puun valtava energia pystyy aistimaan, tuntemaan. Siis tää on aivan jättiläinen. Siis tässä jos on selkä puuta vasten, niin varmasti saa ihan hullun energian, kyllä aion kokeilla. Mutta siis kierretään tää puu kokonaan, katsotaan miten iso se oikeesti on. Kattokaa. Aivan massiivinen. Kattokaa tätä kokoa. Kattokaa täältä alhaalta ylöspäin. Tiedän, onko tuolla joku pesäkin tuolla ylhäällä. Vai onko se joku kuhmu vaan tässä puussa. Ja sit, se on hienoa, että Heinolan kaupunki on myös tietenkin ymmärtää, että puun arvon, ja tähän on myös laittu valojakin, että sit kun on pimeätä, niin se valaistuu tosi hienosti toi puu. No tässä 1,5 tunnin ajomatka, että pääsette näkemään tämän puun. Ja tietenkin myös itse. Oho. Kyllä suosittelen, jos olette Heinolassa päin, ehdottomasti tulkaa katsomaan ja kokemaan Suomen suurin puu. Ai. Kyllä sanoin jo nyt, kun tähän alkaa lähestyä, tässä on aika vahva energia, semmoinen vähän niin kuin tuulenmainen energia, mikä niin kuin se on tiheä. Se on tosi lämmin kuuma, se ei tule auringosta, kun tässä on varjoa vähän. Vai tuleeko, mä en tiedä. Sitten on vaan trippaa. Kato miten paksu tää tammi on. Tää on yksi niistä lehdistä, mä otan mukaan tää matkamuistoksi. Kiitoksia. No niin, nyt ollaan tää Paavolan tammi kierretty läpi. Vähän meditoitu, aistittu, koskettu, haettu energiaa. Ja mikä on yllättävää siinä, että joka kulma tästä Paavolan tammesta näyttää oman kauneudensa. Ja mistä mä oon yllättynyt on se, että tuo on niin paksu tuo runko, että esimerkiksi se Kuninkaan tammi, vaikka se on about melkein saman vanhanen kuin tämä, tämä ehkä 100 vuotta vanhempi kuin Kuninkaan tammi, niin onhan tämä nyt aivan eri kauneus
ja myös paksuus kokoluokkaa kuin se kuninkaan tammi. Tämä on aivan siis, tämä on jostain Taru Sormusten herrasta tyyliin otettu. Mä en tiedä miten tämä videolla näkyy, mutta tämä on tosi vaikuttava näky livenä, jos te tuutte paikan päälle. Et kaksi asiaa, mistä mä sanon semmoisen vau-hetken, kun mä ekaa kertaa nähnyt, tullut mun silmä eteen jotain luonnon kappaleita, on tämä Paavolan tammi ja sitten Kummakivi. Että suosittelen ehdottomasti, jos olette Lohjan lähettyviltä, niin käy vierailemassa täällä. Ja tuossa on omanlainen energia tuossa tammessa. No niin, ollaan tultu Lohjan tammenpuusta tänne Laajasaloon. Pääkaupunkiseudun ainoalle pyhälle puulle suoraan tänne näin. Ja tää on edelleen energiattisin puu, mitä mä tiedän. Verrattuna kaikkiin muihin, vaikka noi tammipuut on arvopuita ja muita, mutta tää. Kattokaa tätä paikkaa. Tähän ympärillä on vastikään rakennettu nämä uudet asuintalot kaikki, mutta keskellä tätä asuintalopihaa on Suomen pääkaupunkiseudun ainoa pyhä puu, mihin on uhrattu pitkiä aikoja äidin maitoa, luita sun muita. Ja tässä se nyt on, hyvät ystävät. Mennään vähän lähempää katsoa, mikä homman nimi on. Erikoiselta, mutta se on erikoinen. Tähän on uhrattu kautta aikaa. Kaikenlaista. Siitä huomaa, mikä ero on arvopuilla ja sitten pyhillä puilla. Se on. Kyllä, näin on. Joo. Mutta suosittelen käymään täällä ainakin vierailemassa. Ja ehkä uhrata jotain. Tuossa on kauppa vieressä. Voitte vaikka ostaa sen maitoja. Mielenkiintoisen juttu on se, että tässä ei mitään laitosta, että tämä on Suomen ainoa, siis oli pääkaupunkiseudun ainoa pyhä puu tai mitä, se on vaan tässä tälleen näin. Mutta mennään tähän näin. Kävin nyt ostaa tuosta kaupasta ulkuilevan laiduntavan vapaa lehmän maitoa. Mä ajattelin, että mulla ei nyt mistään äidin maitoa tähän hätää tuoda uhrattavaksi tänne. Niin paras mitä nyt pystyn tuoda on lehmän maitoa. Ja uhrataan tähän nyt lehmän maitoa tänne näin. Ota siitä veli, Hare Krishna. Ehkä tää puu siunaa mua takas. Myös kuvaajan. Kiitos, että olet. Näytän vielä teille Krishna-temppelissä Malmissa on tämmönen vanha arvopuu. Tääkin on iso, paksu puu. Tosi kaunis puu, arvopuu. Tämänkin massiuden näkee vasta livenä, se ei näe tästä kaukaa kamerasta. Nyt me ollaan Raaseporin linnassa, linnan raunioissa. Ja hyvät ystävät, tästä paikasta on paljon teorioita, paljon kaikkea. Mä katson jotain Tartaria, Suomi-dokumentteja, Viikinki, Hyperboria ja muita juttuja, että oikeasti kaikki kulttuurisivilisaatioista näistä täältä paikasta tullut. So this castle is called Raaseburg or Raasepuri. Ra is because this is where the king and the queen of Finland, this is the king and the queen of actually the planet. This is where the race of human beings are coming out from. The oldest castle on the planet. This is the oldest castle on the planet, 9,030 years old. And this ruin of this castle, these foundation stones, or from 9,030 years ago. The Finnish government wants to put this thing at the 15th century or something, but the castle is actually 9,034 years old. And this is where the race of human beings, they came out from here. And this is the race of all human beings on this planet. We all come from this
this ringland here called Asgard, or Hel, or Ashel, or Midgard. Had many names, this land. Today we call it Udinma, and Udin is the sun, Udin is the ring, Udin is everything. Ma means the land, so it's the land of Udin. It's the sun land, which was surrounded by one sun going around and around in one circle. Mä en tiedä yhtään näistä tarinoista, kaikenlaisia legendoja ja muita liikkuu tästä paikasta. Haluan vaan kommentoida tästä linnan raunioista sen verran, että kattokaa, minkä päälle se on rakennettu. Siis lähes näytä luonnolliselta tämä kallio, minkä päälle tämä linnan rauniot on rakennettu. Ja muistakaa, että tämä on vaan raunio. Miettikää, mitä se on oikeasti näyttänyt koko komeudessaan. Ja tämä on varmasti todella energeettinen paikka ja sillä on syy, miksi on tämän päälle juuri rakennettu. Tuli nyt käyty täälläkin ensimmäistä kertaa. Voin sanoa, että on aivan tosi vaikuttava näky livenä täällä nähdä tämä Raaseporin linna. Ja mä laitan teille linkin siitä dokumentista, mistä mä puhun. Ja ei muuta kuin tämä taitaa olla merkki siitä, että lopetetaan tätä. Tässä on joku tällainen, täällä on ollut OG-meininki joskus muinaisaikaa. Ruo jengi on laittanut tästä näin, käynyt sääliksi sitä, kuka tässä sit ikinä ollutkaan, mutta joo, ei enää ole tällaisia aikoja kyllä, mutta hienoa, että tällainenkin on säilynyt tässä, jengi näkee, mikä meininki on ollut joskus. Tästä tosiaan päästään sinne sisälle tuonne linnaan, Raaseporin linnaan, mutta nyt on kello ilta ja ei ole pääsylippua. Tokihan me voitais vaan kävellä tuosta tuonne teitä varten, mutta me ollaan lainkuuliaisia kansalaisia, niin ei valitettavasti voida teille näyttää tuota kierrosta, mutta voitte katsoa itse netistä, miltä tuo sisältä näyttää. Harmillista, mä olisin halunnut katsoa, mikä meininki ja energia tuolla on, mutta ehkä joku toinen kerta, kun tänne voi ostaa liput, niin näytetään teille. Tulee joku tikkakin selittää jotain omaa tuossa, mutta joo, ei muuta kuin näkyviä. Dagmarin lähteellä. Tämä on tosi suosittu paikka, lähdepaikka ottaa puhdasta lähdevettä. Mä otin tähän pulloon tätä. Se näyttää ihan normaalia vedeltä, mitä normikaupasta saa. Ja tässä se loppuu ja se alkaa tuolta ylempää. Ja ihmiset on kehunut tätä paikkaa kauniiksi ja vähän mystiseksiksi. Ja moni tulee täältä ottaa tätä vettä. Itsekin nyt otin tätä näin täältä. Ja se myös katsotti tässä. Jos haluatte kastaa itseänne kristityt, niin tässä on hyvä paikka kastaa itseänne. Ja tässäkin voitte katsoa, toki te voitte ottaa sen tuolta ylempänäkin se juomaveden, ei tarvitse sieltä alhaalta ottaa. Kattakaa, tosi kaunisti tulee tuolta. Itse asiassa mä otan täältä sitä vettä, odottakaa hetki. Ja kato, se jatkuu tuolla kuin muistokirjoa, mikä hautakivi. Siis tässäkin lukee, että Dagmarin lähtö tulee Salpausselän harjusta. Moni lähdevesihän tulee täältä näin. Ja jos et kuitenkaan uskalla juoda sitä, niin ottaa tohtajan lemmikille sitten. Kerätä ja antaa lemmikille juotavaksi. Se varmasti tykkää. Hyvät levelikatsojat. No niin, nyt me ollaan täällä Vantaan koskella. Ja syy, miksi mä toin teidät tänne näin, on se, että koskissa liikkuu valtava määrä energiaa. Kuten te näette, täällä on voimakas energiavirtaa tästä Koskijokea pitkin. Ja samalla lailla kun te käytte suihkussa, se puhdistaa teidän auraa ja energiaa, teille tulee ihan uudesti syntynyt fiilis, niin se sama fiiliksen saa myös tuulivoimasta. Eli kun tuuli iskee teihin, se puhdistaa teidän auraa ja energiaa samalla lailla kuin suihkukin. Ja kun te olette kosken lähellä vieressä, ette pelkästään saa tätä energiaa, mikä tässä koskesta menee läpi, vaan myös tämä kosteus ja tuuli, kaikki siihen päälle, teillä tulee niin virkistäytynyt olo, kun te olette vähän aikaa hengatte tässä kosken ympärillä. Joten jos teidän lähettyviltä löytyy koskia, niin ehdottomasti suosittelen käymään jokiakin. Jos on silta muuta niiden yläpuolelle tai viereen, niin se jeesaa tosi paljon teitä. Ja täällähän vilisee elämää tietenkin. Joo. Me ollaan nytten
Te ette usko, missä me ollaan. Te luette, että me ollaan varmaan jossain korvessa, missä on tällainen jättikivi täällä ja kaunis luonto, mutta tää on Helsingissä, tarkalleen ottaen Paloheinässä. Ja polun varrella, kattokaa tätä massiivista kivikasaa tässä. Todella jännä muotoinenkin vielä. En tiedä, mikä tän tarina on, mutta tää on aika vaikuttava näky. Mä luulin aluksi, kun et lähestyin tota, että tää on joku talo, kun mulla ei mun silmälaseen mukana. Joku pieni talo. Sitten mä tulin lähemmäs, mä olin hetkinen, että tämähän on jättikivi. Tässä näin. Et, suosittelen tulla katsomaan tämä. Mä laitan teille kuva koordinaatista, mistä löydätte tai jos haluatte vilkaista tätä näin. Ja ei muuta.